Moikkeli, moikkeli, moi, moi, moi. Tänään mä ajattelin tehdä ehkä tämmösen soft spoken tyyppisen lehden lukuvideon. Mua vähän laiskottaa, niin mä ajattelin, että mä luen teille tätä lehteä ja samalla lueskelen sitä myös itse. Kyseessähän on siis tämmöinen julkaisu kuin Better Homes, joka on vähän niin kuin kodin kuvalehti ehkä Suomessa. Ja mä en varsinaisesti tätä niin kuin osta koskaan, koska tää ei nyt ehkä ihan mun kelloja soittele. Mutta tää löytyi Free Little Librarysta. Niin mä ajattelin, että mä voin pitää tämmösen pienen tauon ja lueskella tätä tässä samalla. Luvassa siis lehden selailua ja lukemista. Mitäs täältä nyt tänään on tulossa? Leimontaa. Sitten on ilmeisesti jotain keramiikkajuttuja ja puutarhanoita. Selvä. Se mikä tästä on hauska, niin tää on vähän niinku Strömsö, koska täällä on myös olemassa televisio-ohjelmalla, joka perjantai kello 7 Australian aikaa, niin tuleepi ohjelma 7-kanavalta. TV shows, turn us on, channel 7. Kyllä, eli vähän niin kuin Strömsö, kyllä. Täällä Askarella on taas jotain tämmösiä, niin kuin, mitä nämä nyt sitten on, niin kuin tämmöisiä kehyksiä. Niin kuin lasitiilistä. Välillä kun näkee näitä, niin nämä ehkä ihan mun tyyppisiä oo. Sitten mä ajattelen tuolla, samaan kuin teettekö sitä virkkuutyötä. Kun virkataan niitä isoäidin neliöitä, niitä, niin aina ne näyttää mun mielestä tosi jotenkin sellainen niin kuin ei ehkä mun maan mukaisilta. Vähän tylsiä. No niin, nyt täällä esitellään pieni sisäpiha, miten voit saada siihen väriä ja eloa. Pienin tilasi ja sen parhaat puolet. Australiassa on hyvä se, että kun sä voit periaatteessa kasvattaa tuolla ulkona niin kuin mitä vaan, niin ne menestyy. Suomessa ei tilanne ihan ehkä sama ole. Tässä on teille, mä näytän. Tää on tää siis, tää alue, minkä he nyt sitten tuossa on sisustaneet. Sinne on laitettu tommonen viherseinä. Ja sit sinne on laitettu pari tommosta, näit saa ainakin mun mielestä jostain Jyskistä, tommosia niinku pyöreitä lankatuoleja. Ja sitten tommonen sohva. Joo, niin tänne on laitettu nyt sit tällainen niinku oranssikaappi, missä on sitten kaikenlaisia juomalaseja ja tommotteita. Tää näyttää tosi kivalta. Ainoa mistä mä en tykkää, niin tää on, näyttää tämmöstä ihan sepellisoralta tää pohja. Tää varmaan tuntuu jala-ala tosi inottavalta. Minäkin tämmöstä sepellisoraa haluaisin kyllä jalan alle. Eikö se ole Alvin mahdollinen ratkaisu, mikä voidaan laittaa? Jaa, sitten tässä joku toinen tila. Minne suositellaan tällaisia jotain kukkaistutuksia ja muita. Ehkä tätä tulee vähän ikävä täällä Australiassa sitten, kun tosiaan voi niin kuin, tai voisi tuolla ulkona kasvattaa mitä tahansa. Ja Suomessa se on sen verran paljon haastavampaa, että mä en oikein mikään puutarha-ihme, jos tunnustetaan. Musta on ihan kiva, että ne kasvit hoitaa niin kuin ite itsensä siellä pihalla käytännössä. Tässä on tämmönen kivan näköinen alue, että ollaan siellä on tommosia sohvatyynyjä ja tommotteita. A blaze of red. Make the most compact overlooked space with series of distractions from pergola. Other eye-catching details. Tässä on pikkuisen jopa mun maku vähän turhan aggressiivisen punaisia nuo kukkaruukut.
suosikkikukka. Pioni. Pionit on ihania. Kun me ostettiin meidän asunto Helsingissä sieltä alueelta, missä me nyt asutaan, niin ensimmäinen asunto sieltä, niin siellä oli ihania pioneita pihassa. Nyt tässä nykyisessä ei ole, mutta tekisi kyllä melkein mieli kasvattaa sitten, kun palaa takaisin Suomeen. Tää on ehkä se lähimpänä sitä pioni, mikä meillä oli sieltä. Tämmöset tosi isot vaaleanpunaiset kukkaset. Ihanan näköisiä. Alppiruusu, mä muistaakseni istutin sinne meidän pihalle, mutta sille kävi köpelästi yhtenä talvena, kun se jotenkin jyräytyi lumen alle. A field in a pot. Tää näyttää tosi viehkeältä, kattokas. Tämmöisessä isossa ruukussa on tommosia niinku peltokukan näköisiä. Toi on kyllä aika vekkuli. Aika ihana. Brighten up your balcony with big beautiful flowering bulbs. Miten toi mikki rupes meikäläistä nojailemaan tähän vähän erikoisempi tilanne. Mitä siihen tarvitsee? Tarvitset ison ruukun. Sitten käy tuostaan tämmösiä kukkasipuleita. Törkkäset ne sinne niinku vieri viereen. Ja sitten oottelet lopputulosta. Ilmeisesti. Mun puutarhan hoitotaidoista kertoo aika sellainen, että kun me asuttiin siellä ekassa asunnossa samalla alueella, missä me nyt asutaan, niin mulle tuli yhtenä syksynä mieleen, että mäpä haluankin tulppaaneita tänne pihalle. Sitten mä kävin ostaa 50 tulppaanin sipulia ja kylvin ne sinne ruohikkoon ja randomisti sinne tänne. Niin mä kävin kylvämässä ne sinne ruohikkoon ja randomisti niinku sinne tänne. Ja sitten seuraavana keväänä nehän siis sieltä puskivat sitten ihan onnessaan esille tietenkin. Ja mä olin iloinen. Ja mun nurmikkoa ajava mieheni ei ollut iloinen, koska enää mä ollut niille niinku mitään penkkiä tehnyt. Mä olin vaan niinku tunkenut ne kukkasipulit sinne ruohikon joukkoon. Sitten se ei pystynyt ajaa ruohikkoa, kun siellä oli kukkasipulit. Lällällällällä. Luova puutarhuri Barry Hill asialla. Sitten tässä neuvotaan, miten sä voit tehdä tämmösen piha-alueen, tämmösen kivan penkin ja rajata sitä tommosilla kivillä ja kaakeleilla ja muilla. En jaksa tuolla teisiin kukaan nyt ruveta. Joskus täällä on tosi kivoja semmosia rakennusohjeita, mutta välillä ihan tällaista ei, kuulkaa tytöt ja pojat, me ruvetaan nyt tällaista. Sitten katsokas, täällä on tällainen Australian kartta, että mitä pitää nyt istuttaa millekin alueelle. Katsotaanpas, istutan nyt. Me eletään siis tällä hetkellä zone ykkösellä, jossa on kuumat, kosteat kesät. Hot, humid summers. Ja tässä kerrotaan, että mitä minnekin alueelle pitää nyt tällä hetkellä törkkiä sitten maan. En aio törkkiä mitään, mutta hauska sinänsä, että he täällä neuvovat asiassa. Mikä täällä on Moon Guide? Moon Guide. Moon Guide, use the phases of the moon to your advantage by following Milton's Black's Planting Guide. Sitten täällä on niin kuin paras kuun kierrollinen aika istuttaa jotain jotta. Mitä emme tätä niin ihan outoa? Näinä päivinä kannattaa istuttaa. Tässä on toiseksi paras päivä. Sitten tässä on paras päivä kitkeä rekkaruohoja. Ja lisää tällä
Januksia. Tässä on väriä rakastavan ihmisen puutarha. Selvästikin. Sitten mennään ruoka-osastoon. Mulla on siis hirveä nälkä. Nyt ei ole ehkä paras asia kyllä lukea näitä. Ja mun maha varmaan rupeaa kohta myyrimään, kun lukee näitä ruokajuttuja. Ja sitten on siellä no. Täällä on koktaileja, mitä voi tehdä. Uuniperunoita en ole muuten pitkään aikaa tehnytkään. Niitä voisi tehdä, se olisi ihan hauska idea. Hampparit. Hampparit on itse asiassa meidän perheessä tosi suosittu. Mä teen niinku itse hampurilaispiivit ja sit sinne laittaa cheddarjuustoa väliin ja ketsuppia ja salaattia ja tompskua. Tosi hyviä tulee. Potato salad with pickled onions. Toi näyttää kyllä hyvältä. Nyt mulla alkaa tosi nälkä. This creamy classic uses baby red potatoes and sour cream, mayo and mustard dressing served up along as your favorite grilled meats. Perunasalaatti on kyllä sikke hyvää niin kuin lihan kainalossa. Tein usein semmoista perunasalaattia. Sylki alkaa erittyä. Mihin tulee niinku fetaa, kun en siis keittää perunat, sitä annetaan niitä jäätyä. Sitten sinne tulee fetaa, punasipulia, tiniamia, balsamikoa, suolaa, pippuria, oliiviöljyä, semmoista salat. Vitsi, se on hyvää. Oi, ripsejä. Ripsejä pitää tehdä kyllä ensi viikonloppuna, ne on niin hyviä. Mä teen myös universumin parhaita ripsejä. Tää on semmonen, mitä mä en oikein välitä syödä. Pork belly. Possun maho. Ei. Tää ei niinku soita mun kelloja. Australiassa eka kerran, kun mä olin täällä käymässä, ne tarjos mulle just tota pork bellyä. Mä olin siellä, mitä ihmettä tää on. Nopean edin keittiö. Nää sopisi ehkä tämmösen lapsiarkeen, mitäs täällä on tarjolla. Voi jotain herkkujakin. Curried red claw gravies with ginger beer roti. Näyttää tosi hyvältä. Tiedän, että perheemme kaikki muut jäsenet ovat siellä, mitä ihmettä tää on, en syö. Valkosipulipastaa pitäisi tehdä joku päivä. Ihan vaan niinku pastaa ja valkosipulia, pippuria, suolaa, oliiviöljyä ja ehkä chiliä. Se on kans hyvää. Twice baked sweet potato breakfast nachos. Okei. Okay. Joo. Täällä on niinku tosi monta eri kokkireseptiä. Nyt me nyt kokataan Karenin kanssa. Cooking with Karen. Hän tekee pork wontos in brunch. Toi on niinku tommosia taikinanyytin sisässä olevaa jotain possukkaa. Coffee and pepper spice chicken with pineapple and mint salad. Roasted citrus salmon with charred salads and fennel salad. Okei, nyt mun ei todellakaan pitäisi lukea. No. Nyt täältä onneksi tuleekin sitten sisustuspuolen hommia seuraavana. Tällainen plaini vaaleisistus näyttää kyllä ihan harmoniselta. Ehkä ihan mun juttu, niin tää on ehkä vähän tällainen ranta-asuntotyyppinen. Tää makkari, ups. Makkari on kyllä ihan hauskan näköinen. Mä oon tapetti-ihminen, nää tapetit on tosi hauska. Itse asiassa mä voisinkin keskittyä semmoista, keskittää energiakin vähän sellaiseen, että kun mennään takaisin Suomeen, niin mä voisin katsoa, jos mä löytän täältä jotain upeita tapetteja, mitä mä voisin viedä Suomeen. Oi, miten hyvä idea. Master bedroom. Makuuhuoneen ei välttämättä tarvitse olla vaalea. Mä ajattelin itse asiassa siitä, kun me palataan nyt Suomeen, että mä tekisin tämmösen vähän tummemman sävyisen makkari meille.
yksi huone, kolme tyyliä. Tämähän on mielenkiintoinen. Tässä on teille tyyli numero yksi. Aika tällainen niin kuin yksinkertainen harmaata valkoista sinistä. Minimalistiseksi kutsuvat tätä. Oi. Tässä on tyyli numero kaksi. Electing. Aika ihania tämmöisiä pastellisävyjä. Tästä minä kyllä tykkäilin pikkaisen. Joo. Kyllä. Valitsin nyt sen keskityylin. Minkäpä sinä valitsisit? Valitsisitko tämän kenties? Tämä viimeinen on nimeltään Hampton Style. Kyllä mä täältä voisin niinku tiettyjä juttuja ottaa, mutta en mä, tää on ehkä turhan. No ei tää kyllä paha oo, mutta mä tykkään väreistä. Tehdään nyt sitten tällainen kaktushylly. Tämäkin on aika hauska. Tämä tehdään niin kuin taivutetusta metallista. Tämmöinen olisi ihan kiva vaikka lastenhuoneeseen. Australiassa toi ulkotila on niin kuin tavallaan yksi huone lisää, koska tuossa voi hengailla niin kuin pihalla ja usein ihmiset onkin tuossa niinku ulkona grillailemassa ja hengailemassa. Sitten tässä on näitä tämmösiä vähän niinku artsufartsutöitä, mitä mä en ehkä välttämättä ihan ite niinku allekirjoita. Mä en ehkä tykkää näistä tämmöisistä niinku pöydistä, jotka on tehty jollain tällaisella tälleen niinku pikkulaatoista vai mitä nää on, keraamisia mosaikkeja. Tai en tiedä, jos löytyisi semmosia vähän niinku marokkolaisia mosaikkeja, niin niistä voisi tulla kyllä tosi kivan näköisikin. Mut tämmösiä meille ei oo tulos, tämmösiä ruokaa. Mulla on itse asiassa just tossa yksi pyöreä pöytä, josta on hajonnut peililasi siitä päältä. Ja mä oon miettinyt, mitä mä siihen tekisin. Oh, näit mä inhoon. Ai kauhean, en tykkää yhtään näistä virkatuista peitoista. Isoja edineliöitä jotain muuta, no thanks. Sen sijaan nää on taas hienoja tämmösiä niinku, onks tää niinku wreath? Ehkä. Eli tämmösiä niinku, mikä toi renkulaa, mikä laittaa oveen roikkuun? Kranssi. Kransseja. Tässä on hauska teepä itse juttu. Tässä on tää alkuperäinen kaappi. Tää on tällainen perusruskea tylsä lasiovikaappi. Niin nää kuulkaa muuttaa tän tässä tällaiseksi niinku rottinkikaapiksi. Kattokaas. Tulee aika ihana. Tykkään paljon enemmän tästä rottinkikaapista, valkoisesta rottinkikaapista. Hauska ajatus on myös se, että kun me palataan Suomeen, niin voi vähän sisustaa uudestaan kotiin. Very nice idea. Sitten täällä on tää kauneussektori. Mä tätäkään oikein jaksa lukea, kun täällä on kaikenlaista kauneustuotetta. Bli, bli, bli. Neuvotaan, miten teet isoäidin peiton.
Siinä se oli, kuulkaa ystävät. Pikaluettu Better Homes-lehti. Nyt mä keitän itselleni kupin kahvia, tai laitan kahvi valmiiksi. Ja syön, koska mulla on hirveän